Tervetuloa selkätreenin pariin. Selkätreenihän alkaa ylätaljalla. Yksi kovempi, lyhyempi sarja ja pari vähän pidempää 8-10. Sen jälkeen isketäänkin sitten painot tankoon ja aletaan soutamaan. Nämä oli raskaita soutuja, vähän ehkä rumia ja sitten kevennettiin hieman painoa, niin saadaan vähän siistimpää jälkeä aikaiseksi. Sitten soudetaan taas, koitetaan tähdätä tonne yläselkään, trapetsiukseen ja sinne suunnille. Tämä on yksi meikäläisen lempiliikkeistä. Rakastan tehdä tätä selälle ja voin suositella lämpimästi. Ja tämä on myös siitä aika kiva, että tässä saa pistää sitä malmia ihan kunnolla laitteeseen. Sitten meillä onkin klassinen alatalja. Ja alatalja on semmonen, mikä itsellä on ehkä niitä heikoimpia liikkeitä ja epävarmimpia. Tehdään sitä silti. Ja sitten semmoinen liike, mistä jengi on varmaan ihan, että mitä hittoa toi Jannu tekee, niin tässä tosiaan yritetään soutaa tuolle yläselälle. Tämä on mun entisen valmentajan opettama liike, ja mun mielestä ihan bonaariliike, mutta varmaan semmoinen, että ei toimi tai ei ole kaikille hyvä. Perustaka-olkapäitä, niitä semmoinen 3 sarjaa, ja sitten viimeistelläänkin tietysti vetävien treenihauiksilla. Otetaan ne hauberit, pumppii sieltä ja sitten vähän hammer-kääntöä ja se on hänessä, pumppi on taattu jälleen kerran. Ei muuta kuin pistä testiin.